Nousen sängystä, tsekka mulla ei oo jalkoja. Unohdin, et eilen kävin hakkaamassa halkoja. Enää ei voi tulla päivä kamala. Se on mahdotonta, koska en voi nousta samalla tavalla väärällä jalalla. Kun sä sanot nais, meikä vastaa mies. 17 kerralla potkun anto esimies. Työttömänä kirjoittelen Facebookin kotona. Chuck Norris söisi sinut, jos se oisi omena. Salvan opeta, tavoitan asian, tiputan paremman vitsiin. Valita meikällä aivoissa tapahtuu nerokas prosessi. Tippuu tsoukkeen ja rapeta. Mitä suomalainen sanoo, kun se astuu bussin sisään? Vastaus on simppeli, ei yhtään mitään. Mitä yhteistä on jääkaapilla ja kirahvilla? Kumpikin on valkoisia, paitsi kirahvi. Kuka vuoden ajoista istuu takarivissä? No en kyllä tiedä. Takatalvi.